ja Siru Rajala Tamppista, valmistautuvat 62, Puusko ja Johanna, 63, Nuka ja Mikaela. Ja tässä olisi medien tuloksia saatavilla, eli siellä voittoon ainoana nollalla meni Parson Nemo ja Anna Reponen, -908 ja sinne menee luva. Kakkosena Mitteli Elisa ja Karita Sireen, vitosella ja kolmantena Käppänä Kalle ja Säde Ansteen 6,97. Lähtö